Mä en tiedä, pystyykö näillä kengillä juoksemaan. No kokeile. Hei, ne on motorsportit. Kokeilkaa, kisa. Niin voi ottaa sitten. Tuo tärsi ihan saakelista, toi saakin ovi katsomaan, kun tää juoksi. Mä voin näyttää mallia, jos sä pidät tätä kameraa. Aloitko vielä, onko siinä video vielä päällä? On. Onko älkö juoksi? Ei saa tuo olis vauhtia. Vanha apina kiipee. Muru. Pitäisikö ne alhaalta asti tulla? Tästä katsotaan ihan sitä valkoista pitkiä. Äijä vetää. No kai siis et pystyy juokseenkin alas. Joo, mä oon vauhdilla alas. I feel like Spider-Man. Vauhtia hyvä mies. My life feel like uva. Alkaa tuleen kosteuttaja tänne. My life been like ooh-wah. Kuin kissa kuumaa puuroa. Otaanko minkä trikkiä kuva? Me pelottaa. Pitää vaan juo. Oh, no.